Ei. Itä-Helsingin Saapas-toiminta täytti tänä vuonna eli 2016 30 vuotta. Aika pitkä tovi tehty toimintaa nuorten parissa, nuorten hyväksi. Pääasiassa täällä Itä-Helsingissä, mutta myös muuallakin ympäri Suomea erilaisissa tapahtumissa. Mikä sitten motivoi sekä työntekijää että vapaaehtoisia tekemään tällaista pitkäjänteistä työtä, joka välillä on raskaan tuntuistakin? Ensinnäkin huoli nuorten hyvinvoinnista. Toiseksi kokemus siitä, että oikeasti voi olla avuksi ja hyödyksi nuorten elämässä, joskus vähän haastavissakin elämäntilanteissa. Ja sitten tietysti mukava Saapas-porukka toimii ehdottomasti suurena kannustimena. Varsinkin mitä pidempään olet toiminut ryhmässä, niin sitä tärkeämmäksi useimmiten muut tulevat omalle jaksamisellesi ja motivaatiollesi. Me ollaan Saapas-porukalla jo pitkään normaalin päivystystoiminnan vastapainoksi tehty erilaisia yhteisiä matkoja, jotka on suuntautuneet aluksi eri puolille Suomea ja myöhemmin sitten laajentuen muuallekin Suomen rajojen ulkopuolelle. Olemme käyneet Saarenmaalla, 2 kertaa Saapasautolla ympäri Eurooppaa, ensin vuonna 1994 ja sitten vuonna 2000. Ja sitten 2006 kävimme ensimmäistä kertaa vähän vielä pidemmällä, eli Tunisiassa. Ja 5 vuotta sitten, 2011, mentiin porukalla Italiaan, Toskanaan. Oltiin siellä Firenzen lähellä viikon verran. Tänä vuonna aiotaan tehdä matkan pidemmälle kuin koskaan aikaisemmin. 4 vuoden ahkeran varainkeruun tuloksena ollaan nyt lokakuun lopussa tänä vuonna suuntaamassa matkamme Karibian saarelle nimeltä Curaçao, joka on Etelä-Karibiaa aika lähellä Venezuelan rannikkoa. Meitä on ryhmässä 14 tai 15 henkeä. Ja tämä nyt ei ole mitenkään opintomatka, vaan ennen kaikkea ja hyvinkin puhtaasti virkistysmatka, yhteinen virkistysmatka. Se ei tietysti tarkoita sitä, etteikö matkalla varmasti jokainen saisi uusia kokemuksia ja uusia oppeja, ajatuksia elämästä. Me matkataan sinne kohteeseen KLM:n reittilennoilla ja sieltä paikan päältä on vuokrattu meren rannalta meille huvila noin pariksi viikoksi. Ja tästä matkasta me pidetään videovlogia, jonka aloitus on tämä videopätkä. Ja siinä videovlogissa tarkoituksena on antaa mahdollisuus sitten sinulle, katselija ja kuuntelija, saada vähän kokemusta siitä, millainen tämä matka meidän näkökulmastamme on. Ja sä oot tervetullut seuraamaan tätä. Ehkä tätä kautta tosiaan voidaan välittää tunnelmia siitä, millaista on olla siellä kaukana tästä normaalista arkielämästä. Tervetuloa seuraamaan. Mi país tá lugar chiquito con historia rico, piedad amor.